Näissä viestin käyntiin Lappeen urheilumiesteleen. Jussi Vihmala aloitti kaikki vahviten, sitten nousee radat täällä yksin. Ja uusi Oulun Pyrintöseen on se urheilija, ensimmäinen vaihto. Ja kärjessä nyt Oulun Pyrintö, ja viestiä tuo Eula Nisu. Oulun Pyrinnöltä kolmas viesti vielä Ilona Kamonen, kakkosena Lappeen urheilumiehen Emma Lehto. Jättekuntaa Ankkuriteen ja Pirkalle Ankkuri matkassa Alina Nousiainen ja tuohon Oulun miespiirillä. Ajoilla mennään jatkoon, tässä ei paljon tarvita säästellä. Oulun Pyrintö ensimmäisen herran nopein ja Tampereen Pyrintö kakkonen ja sitten Seinäjoen urheilija Tampereen urheilija.